Onks tää päällä? Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousi ja Montakanavan pariin. Tänään minä ajattelin taas tehdä tämmöisen lyhykäisen viikon vinkkijakson. Ja tässä viikon vinkkijaksossa me vähän tarkastellaan, että mitenkä voitte tehdä kotona spinnitestin nuolelle. Eli testata, onko se nuolen kärki suora vai ei. Ja siihen te ette tarvii mitään hienoja spinnitestilaitteita, ettekä mitään kalliita vermeitä. Työ tarvitte vaan sen nuolen, mitä työ ammuttaa, ja sen käden, mitä työ ammuttaa. Ja tähän huomio, sen käden pitää olla metsästysleikkuri, koska taulukärjillä tämä ei onnistu ihan yhtä hyvin, joten eiköhän aleta kahtelemaan. Ennen kuin aletaan spinnitestaamaan tätä Zwicker Eskiliten metsästysleikkuria, niin mä haluaisin vielä selostaa, että millä tavalla suora leikkurikärki ja kierroleikkurikärki käyttäytyy tässä spinnitestin aikana. Ja se on hyvin yksinkertaista, eli kun laitatte siihen pöydälle sen kärjen, ja alatte pyörittämään sitä, eli teette semmoisia nopeita pyörityksiä, jotka kohta videolla näkyy, niin suora kärki pysyy täysin paikallaan siinä pöydällä. Eli se ei haittaa, vaikka se kallistuu johonkin suuntaan se nuoli, se on täysin normaalia, koska sitä on hyvin vaikea saada pyörimään sillä tavalla, ettei se kaatuisi vähän aikaa sen pyörimisen jälkeen. Mutta se ei haittaa. Se, mikä haittaa ja mikä kertoo sen nuolen kärjen kierouden, on se, että jos pyörityksen aikana se kärki alkaa niin sanotusti tanssimaan, eli se liikkuu johonkin suuntaan siinä pöydällä. Silloin kun se pyörii se kärki, niin sen pitäisi pysyä sen kärjen, sen aivan kärkiosan siitä leikkurista, tasan tarkkaan samassa kohdassa ja se ei saa liikkua mihinkään suuntaan. Mutta siinä vaiheessa, kun se on kierro se kärki, niin se saattaa hieman alkaa heittelemään, ja jos se on erittäin paljon kierro, niin se mitä ilmeisimmin saman tien, kun te alatte sitä pyörittämään, niin lähtee liikkumaan todella nopeasti jompaan kumpaan suuntaan. Kun teette tätä spinnitestiä, niin mä suosittelen, että ottakaa nokki pois sieltä nuolen päästä, koska siinä vaiheessa, kun te alatte pyörittämään tätä nuolta, niin se nokki tosi monesti jää siihen silleen, että työ pyöräytätte sitä vähän vinoa ja se nuoli kaatuu. Ja totta kai kun teillä on terävällä terällä varustettu nuoli, niin se ei missään nimessä ole millään tavalla niin kuin kivaa, jos työ sitten vahingossa sitä kiinni ottaessa siinä hätiköjen, niin särjette käteenne vähän niin kuin minä perusjunttina koitin tehdä tätä ja sitten särin hieman kättäni tuossa, niin kuin, en tiedä näkyykö tähän kuvaan, mutta niin hieman raapaisin tuossa vähän aikaa sitten omaa kättäni tällä nuolella, ja tosiaan niin ollaan tosi varovaisia sitten sen kanssa, että jos se nuoli kaatuu, niin annetaan sen kaatua, mutta otetaan se nokki pois siitä, että se helpottaa edes pikkasen sitä nuolen spinnitestiä. Ensimmäisenä spinnitestataan tämmönen varmasti suora Zwickeyn Eskiliten metsästysleikkuri. Ja vaihdetaanpa sen jälkeen siihen tuommoinen kärki, minkä mä tiedän, että on varmasti kierrossa. Ja kuten näette, niin tämä kierrossa oleva kärkihän seilaa ihan miten sattuu tässä pöydän pinnalla. Ja tämähän demonstroi täydellisesti sen, että minkä takia jotkut tehtaan paketista vedetyt nuolenkärjet ei lennä suoraan. Eli ne nuolenkärjet saattaa olla jo lähtökohtaisesti viallisia sieltä tehtaalta, varsinkin suuri määrä halvemmista nuolenkärjistä, ja varsinkin jos on tämmöinen oikein tuore kärkivalmistaja. Eli tämä Zwickeyhän on poikkeus siinä, että he ovat tehneet näitä kärkiä niin monta kymmentä vuotta, ja niitä on käytetty niin monta kymmentä vuotta, että he on pystynyt tuomaan sen hinnan ja valmistusmenetelmän niin alas, että ne on
todella hyviä kärkiä todella halvalla. Tietenkin paino asettaa todella paljon rajoitteita ihmisille, jotka haluaa käyttää tämmöisiä perinteisiä sadankrainin kärkiä. Mutta ajatelkaa vaan, että kun se nuoli, jos se tanssii siinä pöydällä ensin ja sitten kun se lentää, niin miten huonosti se osuu, kun se pyörii samalla tavalla ja tanssii lentäessään sinne kohteeseen. Ei hyvä. Ja mehän voidaan totta kai sitten, jos meillä on useampia erilaisia kärkiä, niin vaan ruuata tämä vanha kärki tästä pois ja testata toisella kärjellä. Ja otetaan tähän näin, niin otetaan tämmöinen kiinalainen monoliittikärki, mitä testasin tässä kanavalla ihan alkuaikoina. Ja nämä on, niin kuin mä oon tykännyt näistä todella paljon, koska nämä on niin jykevästi rakennettuja, että vaikka sä ampusit nämä minkä näköiseen puulankkuun, niin se nuoli ja kaikki muu on ihan tuusan nuuskana. Mutta nämä kädet, niin en oo saanut näitä kierroa, en sitten vielä millään. Mutta lyhyen tämmönen kärki tähän näin ja katsotaan, että miten tämmönen kärki pyörii. No niin, ja kuten näette, niin tämähän pyörii todella, todella hyvin ja täydellisesti, että ei mitään ongelmaa. Että mä edelleenkin kyllä ihan metästän ja käytän aktiivisesti näitä kärkiä. Nämä on tosi hienoja kärkiä hintaansa ampua. Ja tosiaan, niin mennään vielä vähän siihen, että mitkä asiat voi sitten aiheuttaa tätä näin, että tämä kärki menee kierroon. Ja ne asiathan on yleensä yksi kahdesta tai kummatkin. Eli ensimmäinen on se, että kun jos te lyhennätte näitä nuolia, niin te leikkaatte sen nuolen poikki, ja se leikkaus ei ole täysin suora ja tasainen, mikä aiheuttaa sitten semmoisen ongelman, että kun tämä insertti työnnetään ja liimataan tähän nuoleen, niin se hieman kenottaa johonkin suuntaan. Ja silloinhan se kärkikin kenottaa, ja siitä tulee juurikin tämä efekti, että tuo nuoli alkaa kävelemään niin sanotusti poispäin siitä pyörityksen spinnauksen aloituskohdasta. Ja toinenhan on se, että se nuoli ammuttaan puuhun, kiveen, johonkin kovaan maahan, ja varsinkin jos ei ole kovin laadukas ja jykevä kärki, niin siinä vaiheessahan se yleensä taittuu hieman, eli se kierreosa tai kärki tai joku siellä taittuu kieroon, ja sen jälkeen se alkaa jälleen kerran käyttäytymään sitten tällä tavalla, eli se ei spinnaa suoraan, niin ei sitten millään, ja se saattaa vaatia muutaman pyöräytysyrityksen, tehkää se mahdollisimman kovan ja sileän pinnan päälle, mieluiten jos on lasi tai peili, niin sen päällä, koska siinä se huomaa kaikista nopeiten ja helpoiten. Joskushan se nuoli itsessään on hieman jo kiero, ja hiilikuitunuolethan normaalisti ei kyllä kieroon kovin helposti mene. Tämäkin tosin on mahdollista, jos nuolta ammutaan tarpeeksi monta kertaa ja joku kohta sitten spineestä on valuvikainen tai alkaa sitten heikentymään. Mutta semmoinen nuolityyppi, missä tämä kieroontuminen on hyvin yleistä ja hyvin helppoa, niin on tämä Eastonin FMJ ja ylipäätänsä kaikki FMJ-mallin, eli kaksikomposiittimallin nuolet, jossa on hiilikuitunen sisäputki ja alumiininen ulkopuoli, eli alumiiniputki siinä ulkona, kuten myöskin ihan suorissa alumiiniputkissa ilman mitään hiilikuitua, niin nämä on semmoisia putkia, mitkä on niin kuin tosi tosi helppo saada vinoon. Ja tässä on esimerkkinä niin tosiaan yksi tämmöinen Eastonin FMJ-nuoli, ja näihin muun muassa kun tehdään näitä taivutustestejä, eli testataan se taivutus, niin näitä ei kovin hirveästi kannata taivutella, niin kuin normaalisti taivutatte hiilikuituputkia, koska näihin tulee semmoisia mikrovääntymiä, ja sen jälkeen nämä lentää tosi huonosti. Eli tämän kanssa pitää olla mahdollisimman tarkkana, kun näitä FMJ:tä käyttää, ja kerran kun FMJ menee kieroon, niin se on aika lailla siinä, sitä ei kannata edes leikkaamalla alkaa suoristaa sen takia, koska se on väsynyt se alumiini sitten jostain kohtaa, ja se ei välttämättä ole vielä kierro, mutta seuraava osumin jälkeen se kyllä sitä on. Ja totta kai, jos tuntuu siltä, että ette ole täysin varma, että onko se kärkikiero vai onko se nuolikiero, niin siinä vaiheessa, jos teillä on useampi nuoli, jotka on samanlaisia, niin tehän voitte vaan yksinkertaisesti ottaa sen saman kierron käden ja laittaa sen toiseen nuoleen. Tässä tapauksessa, jos se nuoli pyörii, spinnautuu nätisti ja suorassa eikä kule mihinkään suuntaan, niin silloinhan se kärki on ihan ok. Eli silloin se edellinen nuoli on kiero tai viallinen. Mutta jos sitten tapahtuu tämmöinen, että myöskin tämä toinen nuoli, millä testaatte, niin
alkaa kulkea ihan mihin sattuu siinä spinnivaiheessa, niin siinä vaiheessahan te olette aika varma, että no, se on se kärkikierro, jonka jälkeen se menee romukoppaan, tai niin kuin itse tykkään näitä vanhempia kärkiä, niin keräillä tuo hyllylle niin kuin esiteltäväksi. On huomioitava myös semmoinen juttu, että joissakin metsästysleikkureissa niin ne leikkuusiivekkeet ei ole tosiaankaan kovin leveällä, vaan ne on aika lailla siellä lähellä sitä nuolen keskiosaa, niin kuin esimerkiksi tässä kiinalaisessa leikkuu kärjessä pienriistalle, minkä testasin tässä kanavalla aikoinaan. Ja tämä on semmoinen kärki, että minulla on tuo toinen kärki osunut kiveen, ja se on erittäin kiero. Ja kun testasin näitä kahta, niin tämä suora ja kieron välillä niin ei niin hirveätä eroa ole, että sitä äkkiseltään huomaisi. Sitä piti niinku ihan useamman kerran spinnata, että sen oikeasti alkoi näkemään. Joten on myös tapauksia ja kärkiä, joiden kanssa tämä spinnitesti tällä tavalla niin ei välttämättä anna ihan sitä täydellistä kuvaa siitä, että onko se suorassa vai ei, mutta tämä on kumminkin loistava keino testata ne kärjet, joissa on leveämmät siivekkeet ja näkee, että onko ne suorassa, eikö ne ole suorassa, onko ne hyviä ampua, kannattaako minun ottaa tätä kyseistä kärkeä matkalle tuonne metsään, koska en haluaisi ainakaan itse jättää yhtään laukausta, jolla on mahdollisuus kaataa riistaa, niin sen varraan, että kärki on kiero, minä en ole sitä testannut tai huomannut, ja sen takia ammun ohitse. Niin muistetaan, että se paketista vetty tehaskatkaisupinta on miltei järjestään aina täysin suora, ja siihen voi suoraan liimata sitten lyhentämättömään nuoleen aina sen insertin kiinni, ja se on suora silloin se pinta siinä. Mutta jos katkaisette sen itse, niin silloin siinä on hyvin suuri todennäköisyys, että siihen tulee semmoinen pieni epätasaisuus siihen pintaan, ja tähän on olemassa semmoinen suoristustyökalukin, millä sen pinnan saa sitten suoraksi, ja niitä taisi saada Turun jousivarusteelta tällä hetkellä, ja ne oli jotain, oliko ne 4-50 pintaan, ja englanninkielinen nimi on Arrow Squaring Tool, eli niin kuin suomennettuna raasti, niin nuolen neliöintityökalu, eli niin kuin saadaan suora kulma siihen tuota katkaistun pinnan kohdalle, ennen kuin insertti liimataan paikalleen. Tähän päättyy meidän tämänkertainen viikon vinkkijakso. Mä toivon, että tämä antoi jotain uutta infoa teille, ja näytti, että mitenkä nämä pystyy nämä suoruudet tarkistamaan, ja toivottavasti tykkäsitte videosta ja kiitos kun katsoitte loppuun asti. Ja mahan murinasta päätellen, niin video alkaa olla aika lailla loppusuoralla ja meikäläinen lähtee tuonne syömähommiin, niin perinteiseen tappaan niin mehän nähdään seuraavalla videolla. Kiitos ja se on morjesta.